koru, korva koru. Ja tuo yksi on tärkeä, siellä on uran avain, jos joku on hukannut semmoisen. Siellä on sitten niin lipsiä ja teepaitoja ja nyt viime sinne viettiin puhelin. Luokse. Hankki jos pikkusen pistetään. Kova kone. Missä muualla tätä on käytetty? No näitä on noissa Cromwellissa, Tarjoteerissa, Kometissa ainakin käytetty. Mutta kyllä itse lähtisin ainakin dieselimoottorilla ennemmin liikkeelle. Otko Kei jo käynyt syömässä? Ai minäkö? Juuri sinä. Kyllä mä eilen söin ja mä jotain oli jo kamaa ja mä vähän nyt luettelen, niin voitte käydä kyselemässä. Elikkä... Joo, en oo muuten käynyt syömässä. Joo, minä vaan, että ota mulle ruokakortti mulle sieltä. Mulle ei jaksettu kuunnella. Joo. Pitäis mennä tuonne Seppien luokse ja vähän muuallekin, että käyttää tätä punaista mikkiä, mutta mitä luulet? Sinähän otat mikin mukaan sieltä, eikö sulla oo punaista? ห้องน้ำเคลื่อนที่ก็มีนะคะนี่ให้น้ำก็ไม่ยากนะคะนี่ยกถังมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เอาน้ำมาเติมแล้วก็เปิดได้นะคะตรงนี้นะคะ ไหลน้อยๆนะคะไม่ไหลเยอะนะคะ Thank you.
นี่เป็นมื้อสุดท้ายคนหลายๆค่ะนี่ค่ะอันนี้อีกบอลหนึ่งด้วยค่ะพามาสมอีกบอลหนึ่งออกเดินออกมาจากบอลที่เขาเฮ็ดหุ่นไม้เก่ามากๆเลยนะคะนี่นะคะเก่ามากๆหุ่นJoo, se on joo. Se on
Bussuväri on ihan oikea. Tämä on täältä löytetty koneen. Joo, kyllä. Tämä on niin semmoinen moposkootte. Ja jollakin lailla oli ajatus, että niin kuin naisille suunnattiin, että ollaan värimaailmalla ja tällä, että siinä on vähän niin reisipuolia ja muuta tämmöistä. On pimenti ajella, mutta ei se pimenti määrin ole kovin kovin. Tässä on tuo värimaailma, että bussit เยอะจริงๆค่ะรถเก่าเยอะมากๆเลยค่ะkansallivanomoottori käyntiin ja sitten Kellasalainen yhtiö vuodesta 1987 ja traktori joka puolella sattuu vaan. นี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะมีตัวใหญ่เขาใช้ไม้ทำนะคะถ้าใครสนใจก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะคะมีตัวใหญ่นะคะประเทศฟินแลนด์นะคะฟินแลนด์ นะคะ this is make in Finland อย่าลืมเด้อค่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะอีได้มีกำลังใจพาเที่ยวพาไปนู่นป่านี่เห็นนี่เด้อค่ะอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์มันแตกต่างจากประเทศเฮาขนาดใดค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ